Tässä on uusi numero 40. Tämmönen seniori saksanpaimen koira. Nukkuu täällä, täällä sisätiloissa muiden koirien kanssa. Tosi reipas ja avoin. Tykkää rapsutuksista ja tosi ystävällinen ihmisiä kohtaan. Tuotu tänne aika huonossa kunnossa. Jätetty tänne tarhalle edelleen hyvin laiha, mutta selkeästi jo tommonen reipas ja parempaa suuntaan menossa. Joo, todella ystävällinen ja sosiaalinen koira. Ollaanko ne? Joo.